Nyt esitämme varoitusmerkkejä, jotka yleensä tunnistat tästä merkin muodosta. Mutka oikealle, mutka oikealle, mutka vasemmalle, mutka vasemmalle, mutka josta ensimmäinen oikealle, mutka josta ensimmäinen oikealle, mutka josta ensimmäinen vasemmalle, mutka josta ensimmäinen vasemmalle, jyrkkä alamäki, jyrkkä alamäki, jyrkkä ylämäki, jyrkkä ylämäki, kapeneva tie, kapeneva tie, kaksisuuntainen liikenne, kaksisuuntainen liikenne, avattava silta, avattava silta, lauttalaituri tai ranta, lauttalaituri tai ranta, liikenneruuhka, liikenneruuhka, epätasainen tie, epätasainen tie, tietyö, tietyö, irtokiviä, irtokiviä, liukas ajorata, liukas ajorata, töyssyjä, töyssyjä, vaarallinen tienreuna, vaarallinen tienreuna, suojatien ennakkovaroitus, suojatien ennakkovaroitus, lapsia, lapsia, pyöräilijöitä, pyöräilijöitä, hiihtolatu, hiihtolatu, hirvieläimiä, hirvieläimiä, poroja, poroja, tienristeys, tienristeys, sivutien risteys, sivuntien risteys, liikennevalot, liikennevalot, liikenneympyrä, liikenneympyrä, raitiotie, raitiotie, rautatien tasoristeys ilman puomeja, rautatien tasoristeys ilman puomeja, rautatien tasoristeys, jossa on puomit, rautatien tasoristeys, jossa on puomit, rautatietasoristeyksen lähestymismerkit, rautatietasoristeyksen lähestymismerkit, yksiraiteisen rautatien tasoristeys, yksiraiteisen rautatien tasoristeys, kaksi tai useampi raiteisen rautatien tasoristeys, kaksi tai useampi raiteisen rautatien tasoristeys, putoavia kiviä, putoavia kiviä, matalalla lentäviä lentokoneita, matalalla lentäviä lentokoneita, sivutuuli, sivutuuli, muu vaara, muu vaara. Nyt saat kerrata oppimasi. Sinulle esitetään 5 sekunnin ajan satunnaisia merkkejä, joita yrität tunnistaa.